Onks tota noin niin Tonilla joku visio, että miten me saadaan tonne vesi? Ei oo vielä. Moikka! Tällä videolla te näette, mitä on tällä viikolla tapahtunut, mitä kaikki kauppoja mä oon kiertänyt ja mitä mä oon ostanut ja yrittänyt ostaa ja missä vaiheessa me ollaan tänään. Tänään on keskiviikko, lauantaina pitäisi olla kisoissa. Huomenna toi auto pitää säätää ja perjantaina on Turussa testit. Eli lauantaina 12 eteenpäin radalle.com Artukainen.radalle.com. Mä oon vähän väsynyt, mutta ei se mitään. Nyt tällä seuraavalla videolla näette, mitä nyt tällä viikolla on tapahtunut. Yes. Kisaviikon keskiviikkoaamu. Eilen oltiin yhteen asti hallilla rakentelemassa autoa. Yritetään kovaa vauhtia saada se auto valmiiksi, koska kisat on lauantaina ja harjoittelut perjantaina. Ja huomenna se auto pitäisi jo säätää. Me ajateltiin vielä, että ne suuttimet pitää käyttää huollossa, että niissä ei ole mitään vikaa, ettei siellä ole mitään roskaa ja sitä kautta tuu moottoririkkoon. Ahdin yrittää ratkaista siihen jotain ongelmaa, että tässä on tuli semmonen erilainen ahdin, että aikaisemmassa ei ollut tämmöistä vesijäähdytystä tälle laitteistolle, niin Tuomas yrittää keksiä meille ratkaisua. Onko se keksinyt ratkaisua? No. Voisi olla, tietysti joku vesijohtokauppa voisi olla aika hyvä. Eli suuttimista tuli raportti ja it's all right. Siinä on suuttimista. Katsotaan, olisiko Nestepaine Oy:llä meille apuja. Me voidaan demonstroida, onnistuuko tämä vai ei. No ei se onnistu. Ei se oikein onnistu. Se ei onnistu. Ei se oikein onnistu. Nyt meillä on tieto, että se ei onnistu. Joo. Mun täytyy varmaan jatkaa sitten seuraavaa kauppaa. Ymmärrän. Tää tuli ihan kesän tuoksu. No renkaat mä vähän vitu. Sulla on sakka renkaat täällä, tiesit. Näytäs vähän pellialla. Mitä keijolla on siellä Volvossa? Vinokone. Laitaisit tähän V8? Ei. Se on viimeinen niitti se. Mikäs Volvon kone tää on? Se on vissiin 6-sylinterinen diesel. Ai niin, tää on se Volvon 6-sylinterinen. Sulla on Volvon alkuperäinen turbo siinä. Ja... Eiks Scania ja Volvo ole samaa? On. Mitä näin voimansiirto sulla on tässä? 3-levyinen HD-Tilton ja sitten on Bemarin iso 6-vaihteinen aski ja Volvo vakioperä. Asia kunnossa. Se on ihan hauska oli. Mikä kunnossa? Kaksit. Ei tässä nyt muukaan auta, kun kilpuri on tossa vallissa, niin meikäläinen menee ajelemaan sitten tällä tonne. Voidaan mennä tällä kilpailemaan. Tää on kaaret ja kaikki. Pidetäänkö se pikku päkäplaanina toi huomiselle? Kaikille tiedoksi laita huolossa. Niin, tietää, vai miten se meni? Niin, nimenomaan. Tuo ihan järkyttä, kun ei nytkään tuu pitoa. Mulla on niinku, nyt on Keilo Boosti käytös, kilo. Niin se lähtee neloselle piirtein. Se on ihan hauska peli kyllä. Jätkät, hei, mikä meillä on Tannilla plaani? Tänä ajetaan. Niin. Asia kunnossa. Olihan siellä kumia. Oli siellä kumia vielä. Eli, mitäs me ollaan täältä hoidettu? Ruuvi ahdin, se on hoidettu. Ongelma ratkaistu, ei laiteta. Ahteen
ohjaus uusiksi torstai-aamu. No tämähän nyt meni kanssa, kun ei tuu ahdinta. Ruuviahtimen vesikierto. Kato, tästä on yhdellä ratkaisulla ratkaistu tosi paljon asioita. Turvakaari hitsaus menossa. Mitä sä rakennat? Tällaisia tukilappuja tänne meidän turvakaari. Eli ristikoitten kohdille, niin... Joo. Saadaan tänä vuonna edes laillinen autoviivalla, kun viime vuonna oli vähän siinä edessä. Viime vuonna mentiin puhumalla. Vähän mua luvattiin tehdä asialle. Mutta ihan omin päin, ilman mitään ohjeita, mä kävin hakemaan teille kyniä, että voitte piirrellä. Muut ostokset ei mennyt nappiin, mutta ainakin mä ostin värikynät oikein. Sami, minkä väri sä haluat? Mä haluun. Sami haluatte elämässään valintoja. Täytyy tehdä tämmöstä niinku... Tykytoimintaa. Ja vähän semmoista, että mieli lähtee niinku virkistymään. Ja ei sit oo pelkästään tota niinku nekaa vaan tossa niinku rakentelussa. Et saadaan vähän sitä posia, niinku Villen tapana sanoa. Niin mikä väri? Voisitko mennä muualle piirtelemään? Mun pitäis toi hitsauskone tuoda tästä. No sä voit piirtää vaikka se hitsauskone. Jos sulla on hitsauskone mielessä, niin sä voit... Eikö se ole, minkä värinen se on se hitsauskone? Se on keltainen se hitsauskone. Onko se punainen? Se on keltainen. Onko se keltainen? Se on keltainen. Mut vihreä on aika lähellä keltaista. Ei meillä ole keltaista väriä, mä en voi piirtää. Menikö niinku vihko tähän? Mitäs mä piirtäisin tähän? Keltainen hitsauskone. Hitsauskone. Tää on tontissa oleva hitsauskone. Isot vanteet tietysti. Laittaako siihen semmonen spoilerikahva? Nyt siinä on spoirelikin. Sitten väritetään sitä. Onko siinä 600 heppaa? Tässä on 700. Ja siniset vanteet. Tai ilokaasu. Tai kaasu. No kaasu, kaasu. Tää on iloista kaasua. Sitten tää, tiedätkö mitä siitä tulee siitä ilosta kaasua? Me voidaan piirtää tähän iloinen kaasu, niin sit se on niinku ilokaasu. Kato. Noin. Ilokaasu on iloinen. Mitä sä Sami haluat piirtää? Tää on vihreä, koska... Se on hyvä valinta. Se on lähinnä vindrissin väriä. Me ollaan vähän Turkuun perjantaina. Se on hyvä valinta. Mikäs se kaari oli, mihin sä viimeksi vetäsit? Takakaarteeseen. Eikö se ollut takakaarteeseen? Mä pidän sulla ajolinjan, mihin sä et tällä kertaa mene. Joo, tääkin on hyvä idea. Itse asiassa nappa mustaa ensin. Niin... Joo, me voidaan käyttää. Mä ostin näitä värejä sen takia, että näitä voi käyttää. Ihme, että me ollaan niinku myöhässä. Ei, nää on tärkeitä juttuja. No, tämähän nyt menee niinku treenin kannalta. Wow. Mä triggeröidyn seuraavan kerran, kun mä näen yhdenkään LS1-varasosan täällä. Kaikki vitun varasot, mitä on pitänyt ostaa, niin paketeissa lukee LS1. Mistä lähtien meillä on ollut LS1? Pakosäädön tiivisteet LS1. Mut se oli sama värin. LS1. Se oli sama värin. Älä triggeröidy nyt tollasesta asiasta. Markus, mitä sä haluat piirtää? Annaanko niitä värivaihtoehtoja Markukselle? Niin... Tossa Markus, sä saat valita värin ensin. Jos sulla on huono mieli, niin silloin on hyvä piirtää. Mä ostin nää vihot. Sä voit piirtää. Kirjoitat siihen LS3 ja Ja sä saat värittää sen ihan millä värillä vaan sen LS3. Sulla on hämähäkki vaan. Se oli mun kaveri. Noniin. Nyt meni taas. Mulla on kahdet. Ei meillä ole akkuu tämmöseen. Ei se ole akkuu. Joo. Nyt mä jatkan hommia. Meillä on jokaisella se oma tapa, miten me puretaan tätä. Tässä lukee R5P7. Ilmeisesti se on joku pinttymä, mikä on Markus, mutta meillä jokaisella on meillä omat pahat ja huonot hetket. Niin nyt ne on täällä paperilla ja sit kun meillä on semmosia pahoja hetkiä, niin me voidaan piirtää ne paperille. Voidaan ottaa se paperi näin. Me heitetään se. Tälleen. Sillä meni ajolinja. Roski. Niin, nyt sitä ei oo enää sitä pahaa mieltä. Se on tuo roskissa. Nyt on enää vaan hyvä mieli jäljellä. Kato, kun on seesteistä. Nyt mä kauhean ruokaa. Niin, niin pysyy tää rakentamisen into. Ei tuu paha mieli. Me tehtiin tosiaan se periaatepäätös, että turpa jätetään nyt pois, ajetaan vaparilla, parista heppaa vähempi, mutta se on semmoinen alue, että ei välttämättä ehkä tarvii, no kisoissa mä varmaan haluaisin se, mutta ei, mietitään nyt sitä. Yritetään saada toi auto tänään käyntiin ja säätöihin ja ylipäätänsä päästä sinne kisoihin.
Otetaan tää kaasulappa tästä irti ja katsotaan, että sopiiks tää ylipäätään. Siis tää hommanimihan on se, että näissä LS-koneissahan on tota sähköinen kaasuläppä, mutta koska mä en tykkää tosta elektroniikasta, niin mä halusin tähän vaijerikaasuläpän. Ja nyt kun se vaijerikaasuläppä on suunniteltu tolle ahdin paketille, niin tota, nyt tässä sitten mietitään, että saadaanko me tätä ilman ahdita tätä kaasuläppää tänne. Ja kohta se selviää. Ei olla meinaa kokeiltu. Käy hyvin tai hyvin huonosti. Jotenkin käy. Kaasuvaijeri? En. Olisiko tarvinnut? Meillä ei ole sellaista. Kohta sitä ei tarvi sitäkään. Kohta ei ole kaasuläppääkään. Tästä teet. Hakkaan tätä. Lähks, kun lämpes. Kato. Ei se ole kuin irrottaa vaan. Tosta vaan. Mikä momentti? 10 nyt on. Ai, oli tuota noin niin noin pultit. Joo. Asia. Se ei tarttele sen. Koitit sen nyt astua tähän samalle penkille. Nyt sä rikot sen. Ohjausta jostain. Vaan hajoo osia. Putsaa ensin. Mä ensin testaan sitä. Et sä voi testata sitä. Nyt sitä pesuainetta vaikka. Rakeliner. Missä on rakeliner? Tuolla etupäässä. Voisiko joku sponssaa meille uuden painepullon? Maksaa kuitenkin 4 € motoretissa. Kyllä me sillä 5 000 teipit laitetaan. Nyt sitä tulee. Tässä on me kaatutaan. Kato. Jatka saa käyttää sitä. Näin, sitä tulee. Saa ihan just siihen paikkaan, mihin haluaa. Täällä tää kiinni, kato. Näin. Mikäs siellä on nyt menossa? Bensalinjojen asennus. Jokelle pitäis keksiä jostain vaijeri. Kaasuvaijeri. Mullekin. Sulle enemmän. Mulla on kyllä kaasuvaijeri. Mullakin on kaasuvaijeri. Eikö niin joo, mulla on sähköinen kaasuläppä. Tässäkin on muuten joskus ollut sähköinen. Mitä? Voi voi teidän kaa. Ja lämmin leipä. Niin. Miltä tää sun mielestä näyttää? Ei voi muuta kuin hymyillä vaan. Aivan täydellistä. Niin. On 2 kertaa tuohon penkkiin on nukattu. Ei väsytä hyvin. No kyllä se siitä valmistuu. Sä et halua kuulla monta kertaa, mutta Tiimusarja jätti uudestaan. Kannattaa rakentaa muuten... Kannattaa väsyneen muuten rakentaa näitä autoja. Suosittelen ihan jokaiselle. Ei tuu yhtään virheet silloin. Voi teidän tää. Mitäs se Niko on ostanut meille sitten? Minkäslaista kivaa mä oon keksinyt? Kiivo ja tulpajohtoja. Eli tämmöset Bosliini. Joo. Pitäis mä ottaa se levy pois sit tieltä. Ota vaan, jos se on. Nää muuttaa. Sopii ihan ne varmaan. Siitä ei se mene. Joo, kivasti. Mitä sä teet? Minäkö yritän tehdä tulpajohtaja. Mikä toi on toi työkalu? Kaapelikenkä puriste. Kaapele, että näinkin pystyy puristamaan. Noin, kato, nyt on aika kivasti se siinä. Ehkä siitä pitää jäädä vaan se sydän tonne. Niin. Joo. Mut tässä on vaan semmonen ongelma, kun tässä niinku, että sulla on reikä tossa kohtaa. En pysty saamaan nokkaaksi näin. Elikkä siellä on semmonen 35-40 heppää on niinku siellä. Niin, sä pystyt tätä helposti saa sieltä nokkaaksi, sit saa helposti sen, kun saat kääntyä. No 40 heppää. Niin. Mm. Oli kirjoitettu jo. Onko sun kenkä on märkä? Ai se on joo. Mä oon ihmetellyt, missä me evanssit on, kun se evanssimyyjä sanoi, että ei teidän periaatteessa sitä evanssia tarvitsisi ikinä ostaa uutta. Että kun sä kerran ostat ton tölkin, niin se ei hävi mihinkään. Sit mä kattelen tätä, että ei hävi mihinkään. Tiedätkö, kun sä joudut selittää sille myyjälle, kun se myyjä sanoi, että ei sun tarvi ostaa multa tätä ikinä enää. Kun tää sama purkka niin sopii sun koko loppuelämänsä, että miksi sä tulet hakemaan tätä ja vielä tuu varmuuden vuoksi lisää silleen. No tota... Sitten mä käyn taas kaupassa, niin osta taas lisää evanssia. 2 tunnin unien jälkeen ollaan Kivistössä. Merkkasin alitusporaajille, mistä ne poraa vesijohdon ja viemäri.
Joo, 3 asti meni tallilla ja 6 oltiin sitten reippaana rivissä. Ja haetaan vähän osia vielä ja toi säätäjä tulee tuonne hallille 5 aikaan. Mulla on tänään neilanhoitopäivä ja käytiin hakea tuossa Mäntsälä varausista tähän huuhteluöljyyn ja huuhdeltuu asennusroskat pois sieltä. Ja katsotaas, mitä jätkät on nyt tehnyt tänään päivältä, missä vaiheessa me ollaan. Terve. Moi. Tsekataas vähän tilanne. Moikka sinne. Moi. Miten näin menee? Vaas. Mua vasta sitten ihan sikan. 2 tuntia unta yössä ei kyllä riitä. Ei millään. Ollaan tultu vanhaksi. Jep. Meillä on Bayeri siellä. Mm. Sä sait Bayeri sinne. Mm. Istelee? Niin. Tietysti. Laita. No niin, moottori alkaa olla siinä kunnossa, että mä hain sinne puhdistusöljyt tuolla Fiksukselta ja käytetään ne kerran läpi ne öljyt. Ja sitten Toni antoi mulle osoitteen, että mistä mä käyn hakemaan sitten sitä oikeaa öljyä siihen kyseiseen moottoriin, minkä se Toni on rakentanut. Ja osoite tuli tänne näin, käydäs katsoa mitä täällä on. Onkohan se antanut mulle oikea osoitteen? Ainakin tuolla on joku Lukasin öljy tuota kanikkaa. Jaha, katsotaas mikä homma. Jaha, morjesta. Toni antoi mulle sellaisen osoitteen, että täältä löytyy öljyä, niin onko mä oikeassa paikassa? Oikea paikka on 150 Lukasta, 460 Fahrenheitia on kiehumispiste ja 20 on viskositeetti 100 asteessa, että pitäisi toimia. Eli sellaista öljyä laitetaan sinne LS. Tällä hetkellä joo, kokeillaan sillä. Kokeillaan sitä. Kukas sä oikein oot, että mihin mä oon tullut? Lind Christiani CRT Race Products. Mitä sä teet noin niinku, harrastaks autoja, mistä sä tiedät? Kiihdytysautoja, kippemareita harrastetaan ja yritetään auttaa kaikkia, ketkä vähänkään autojen kanssa haluaa pelata enemmän. Asia. Tuodaan Amerikasta osia, jos tarvii ja jos vaan löytyy hyllystä, niin annetaan heti. Okei. No, tää sopii ainakin meidän aikatauluun tämmönen öljytoimitus. Ja kello on kuitenkin jo 7 illalla. Niin. Joo, ei kello. Kelloa ei katsota. Harrastus on ykkönen. Hieno homma. Haluatko näyttää meille minkälainen auto sulla on? No tulkaa katso. No ihan nopeasti. Mä otan tosta tytsyn mukaani. Käydäs kattoo vähän. Mä otan Kaapo paussille, niin mennään kattoo ihan oikeeta ohjelmaa. Oho, täällä on ihan oikea kilpailut. Eli täällä on 1500 heppanen Pemarin katukiihdytysauto. Okei. Okay. 1500 heppanen Pemarin M3. Mitä sarjaa sä ajat täällä? Top Streetia. Kiihdytys. Ei sano mulle mitään, mutta... Eli tää on 4-litraset ahdetus. Okei, okay. Eli maksimissaan 4-litraset. Kyllä. Ja turbo. Kuinka paljon siellä on luokasajajia? Tällä hetkellä taitaa olla 8. Okei. Okay. Onko tullut menestystä? Mä en aio tänä vuonna itse. 2019 tuli mestaruus ja sen jälkeen tuli korona, että sitten on pidetty tauko. Okei, okay. Niin että on pärjää. Tässä on tämmöinen pienempikin auto. Kukas tällä ajaa? Täällä on Sara, mutta Sara tuli siihen ikään, että se löysi uuden harrastuksen, eli pojat, ja hän okay. Sille tielle. Okei. Okay. Mikä on tämän kohtalo nyt sitten? Tämä ottaa uutta kuski. No, katsojia ehkä kiinnostaa sitten kuitenkin, että kiinnostaa varmasti tämäkin, mutta mikä kone, minkälainen kone siellä on? Käydäänkö vähän kurkkaa? Siellä on M3, 90-luvun M3, mitä on vähän murattu. Monilitrainen tämä nyt sitten? 3-litrainen. 3-litrainen maamoottori. Ja sä oot itse rakentanut tämän motin vai? Tämä moottori on rakennettu itse alun perin, ollaan ostettu Ruotsista Stenströmin Matiakselta ensimmäinen moottori. Joo. Sillä on ajettu 6,9 metanolilla. Sitten kun muutettiin katualtuluokkaa, niin tämä on nyt etanolilla. Ja täällä on ajettu 7,52. Eli puhutaan, todella nopeasta autosta, että ei ole mikään ihan niin kuin vakioviritys kyllä tämä. Tämä on niin kuin vesijäähdytys vai joo. Mikä? Joo, vesivälijäähdytys. Joo. Makea peli. Semmoinen se on parempaa kuin miten monta vuotta sä oot harrastanut tuota? Toi
lajia. 1997, kun ekan kerran iski kärpään ja siitä on vaan autot pikkuhiljaa lähtenyt eteenpäin. 2004 ajettiin ekan kerran Suomen mestaruudesta ja silloin tultiin kolmanneksi. Tämä on tällä. Hei, kiitoksia tästä esittelystä. Me varmaan nähdään vielä jatkossa, jos keksitään jotain kivoa juttuja. Toivotaan, että Yli toimii sinne. Yes. Kiitoksia. Kiitos sinulle. Tosi mahtavaa nähdä, että tässä on ympärillä jengiä, jotka auttaa. Kiitos kaikille auttajille. Täällähän on puoli Hollola. Kato, Sepikin on tullut. Oli hieronnassa. Olit pyyhkimässä verhoja vai? Eikö ihan hieronnassa? Hieronnassa, aivan se on ihan hieronnassa. Mikä meillä on? Situation. Löystystä. Ai. No kuuluu se tevan. Löydettiinkö me vuota? Jää nyt. Joo. Mä tässä. Mä tässä. Miten sitä pitää tehdä? Oikasta maa. Tasot. Se vuotaa niistä. Mä lähden. Aivan mahtavaa. Moi! Moi, pakettia. Kiitoksia. Mikä täällä on? Mikä mitä tehtiin? Häh? Happari. Näyttäis niinku kytkintyä sylinteriltä. Charlinilta varmaan. Varmaan tota noin, niin käyköhän tää tänne. Kuka tää on? Onks tässä jotain tota noin niin? Mitäs teet siellä? Mä laitan tää. Älä laita sitä sinne. Ai miks? Älä nyt vielä laita sitä sinne. Eihän sitä ole säädettykään. Nyt tehdään oikeita asioita oikeaan aikaan. Ota tämä ja mennä sitten kanssa. No niin, mä lähden sinne kanssa. Tuipa pois se täällä homma kesken. Kiitos toimituksesta. Morjesta. Meille tuli ongelma. Vuotaa toi, piti laittaa konetta käyntiin, mutta tiputtaa. Eilen yöllä yrittiin tätä näin paikata, mutta jostain sieltä tulee vettä läpi. Niin onks meillä jotain nyt tehtävissä tässä näin? No eihän tässä on muuta, jos se, nää tasot nyt ei oo suorat, niin pistää jyrsiin ja vetää sille pienet siivut postista. Niin. Eilen yritettiin saada käyntiin, mutta sitten kävi tää hassu homma, että se rupes valskaan ja sitten... Mä oon sen aapaloitu pois linjasta. Sen pitäs olla niinku linjassa? Kyllä, nää pitäis samassa linjassa. Okei. Okay. Näin se ihmekkää sit tässä. Se vähän keikku. Se on tää on alhaalla täältä. Tämä kulma. Tosta. Se näkyy nyt, kato kun tasopaperi otti, niin se on ihan musta tuossa. Joo, niin siihen on sitä massaa jäänyt. Joo, ja se näkee, kato, se kääntyy näin paljon vinoa. Joo, aivan. Onks meillä mitään mahkua saada sitä ajettua tota noin niin? Saa, mä sen tänään jyrsittyy tossa, että puolimmilleen mä tästä joudun ottaa tavaraa pois, että siitä tulee suoraan. Joo. Se Felsin kannasissa. Se oli nopeeta toimintaa. 40 oli alempana tää kohta. Ei se ole ihmekkä, että se on vuote. Aivan. No se ei sen takia possumassa oikein kestä sen. Ei. Joo. Kiitos. Mä ihmettelen, miten se on ikinä pitänyt. Ei se missä ole. Missä sä oot ollut? Töissä. Väärässä töissä. Väärässä paikassa. Maksetaanko siellä paremmin kuin täällä vai? Maksetaan. Täällä on. Varmiin käyttää tästä autoa ylhäällä. Menkää sisään, tää on lupa pila. No niin, nyt on tytöllä kytkin. Kytkin check. Tänään on kyllä ollut kaikki maailman eri. Heti kirkkaampaa. Ihan. Terve. Ei oo mitut. Joo, se on tyhjä se akku. No niin. Mitä teet? Virrat päälle. Aota ne. Ei me. Menikö sulla tossa siitä? Meni. No. Niin, tuolta muuten. Se olis kisailta. Pikku juttu. Onks se kunnossa?
Auto? On kai, toivottavasti. Vähän toi meinaa nyt vastustaa toi. No vähän tuntuu. Nyt pitäis olla harjoittelemassa. No siis mä jo mietin, että vitsi, että tämähän nyt ei oikein on. Mä, kun sä laitoit sitä akusta, mä ajattelin, että onhan mulla kato toinen uhan uusi. Siis sen verran se on käynyt yhden sooppelissa, tossa kaveri lainas sitä, niin mä kävin hakemaan sen äsken siltä. Joo. Onks sulla tollasii? 250. Siis en mä tiedä, onks tää niinku vähän niinku... Mä en tiedä, onks toi vähän niinku samaa tyyliä. 250 siinä lukee. Mä en tiedä, käykö se siinä samaa pesää. Pitäis käydä periaatteessa. Mä otan tän varmaan. Ota vaan, kato, mulla on se on se... Siis... Joo. Ota vaan, ei mulla oo kuin varmaan se yksi, mut se on niinku... Siis... Pitäis käydä niihin kaikkiin samoihin pesiin. Ja mikä tää on? Tää on ajutuslamppu. Jes, ja miten sitä niin, käytetään? No tää laitetaan ykköspytyn tulpajohtoon. Joo. Tässä on nuoli, kumpaan suuntaan se pitäisi laittaa. Joo. Se ei toimi, jos se on väärässä suuntaan. Joo. Sitten siinä on miinusjohto. Mihin toi laitetaan? Laitetaan ihan runkoa vaikka, ja tää pitää laittaa sitten plussaa. Joo. Ihan mihin vaan plussaa, niin kuin missä on vaan koko ajan. Sitten sen jälkeen... Oho. Tota, täällä on asteita. Tää pitää katsoa sitten, että se on nollassa. Taikka sit jos teillä on, te tietää, että teillä on kiinteä ennakko vaikka 10 asta, niin käännetään 10. Sitten sen jälkeen painat vaan tosta nappulasta. Sitten siellä on niinku... Mä pystyn näyttämään täältä. Mulla on niinku täällä tota... Tää damperi. En nyt näkö tänne. Mulla on tommonen rautalanka, niinku tässä. Mä laitoin tän, tää on paljon parempi tää 360 amperi, kun se näkyy noi asteet koko ajan. Niin, niin kuin koko niin, matkan, niin, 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 niin sä näet heti siitä ajutuslampuun, että onko se kuinka paljon mettä. Tosissaan, jos ei lamppu toimi ja ei rupea vilkkuun, niin sitten tää on vaan väärinpäin. Joo, okei. Okay. Et se on ihan... Osaatte varmaan käyttää. Jos tulee jotain kysyttävää, puhelimella saa kiinni varmasti. Jees. Kiitoksia. Joo. Niin Vipekistä, niin se pitää laittaa se ennakko kiinteeksi, vaikka... Mä en tiedä, mikä siinä on katsotaan, tyhjäkäynnille, että se on 10 asti vaikka se ennakko kiinteästi, niin sitten tuon lampulla katsoo, niin sitten okay. Näkyy, kun se muuttuu kierrosten mukaan, yes. Se ennakko, että se pysyy oikein. Meillä on edelleen rikkinäinen öljyn lämpötilaanturi. Käyn etsimässä Motonetista, jos löytyisi. Näitä periaatteessa toinen suoraan tänne. Stuntti, se eihän meillä ollutkaan akkurikki, joten kävin tuolla huruajeluajelussa ihan vaan huvikseen. Siis minä katson nyt meidän niinku tuhoamaan. Kiitos. Onks siellä rekki päällä? Sun veheni anna palo. Jo tekee nyt töitä vähän vielä stadissa. Pari laskuun teen vielä tässä. Mulla jäi vähän, itse asiassa mulla jäi vähän tonne laskuun kirjoit. Asiakkaat vähän soitteli, että laitatko laskuun. Mutta... Arvon on niin päin. No tais nyt ollut vähän muuta tekemistä kuin kirjoitella laskuja. No, ei muuta kuin pyörimään. Ei vielä. Damperi pyöräauto vai onko se pyöräkierro vai onko se vittu kampiakseliauto? Tekis niin paljon mieli tulla ajamaan Artukaisiin huomenna, mutta valitettavasti toi auto jää nyt tohon nosturille, koska meillä on nyt kaikki osia. Tässä on viikon sisään sattunut niin paljon kaikkia pikkujuttuja, että me ei saada sitä nyt säätöä, eikä saada ensin starttia tehtyä ja ei saada sisäätöä, eikä bla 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 bla. Mutta ei voi mitään. Elämä on tällaista ja elämä jatkuu. Huomenna tulee varmasti hyvä kilpailu, mutta nyt mä meen nukkumaan. Hyvää yötä. Y'all see me flying, never drop down, drop down. Smoking high, am I am not round, I'm not round. No denying what I got now, I got now. Keep an eye out.